Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään yksi puksin poika. Kärkeen ne sitten tulevat kaksi suloviima, kolme tuiskutupia lähestyvät kärkihevosta laukalla kuusi. Demetrius, neljä varpukan viksu tulee siis rataa kolmantena ja seitsemän vaanjali on hyvässä vauhdissa kiertää jo kolmatta. On siirtynyt jo neljänneksi, ollaan ensimmäisessä kaarteessa. Vaanjali vauhdilla kohti kärkihevosia, kuudentena on kahdeksan Maikkis. Hylätty kuusi Demetrius, pitkä laukka, hylätty kuusi Demetrius. Sitten paljon rakoa 12 Mökin tähti ja siitä 10 metriä rinnakkain 9 Vektoria 11 Teijäs ja takasuoralle mennään ja Vanjali havittelee jo kärkipaikkaa ja siirtyykin johtoon. Sen nimi avauspuolikassa paalulta kellotettuna aikaan 37,5. Puolitoista kierrosta matkaa maaliin 60 metrin pakilta Vanjali lähti, jotenka tuohon kellotuksesta voidaan paljon ottaa aikaa pois ja kakkosena jatkaa numero yksi puksin poika, kolmantena on puolestaan numero kaksi suloviima. Sisartaa seuraavana neljä varpukan viksu, kun kärki hevosella on matkaa maaliin 1300 metriä. Etumatka on jo pari 30 metriä muihin. Vanjali jatkaa edelleen tyylilleen tuttuun tyyliin vauhdikkaasti. Johtaa ylivoimaisesti, kun tullaan Pridunurta karsintaa Montteen raviratsastuslähtöä etusuoraa pitkin. Ja 1000 metrin väliajaksi sen nimiin saadaan 32,0. 27 edellinen puolikas, eli todella vauhdikkaasti ja viimeinen kerros käynnistyy. Yksi puksin poika on 30 metrin päässä, kaksi suloviimaisen tuntumassa tämän rinnalle etenemässä Maikki, sitten rinnakkain 4 varpukan viksu, 12 Mökin tähti, jota seuraa 11 Tejas. Sitä seuraa 9 Vektoria, sisarataa pitkin rakoa numeroon 3 Tuisku Tupi ja 10 Vinksa on jäänyt siitä myöskin paljon. 800 metriä matkaa maaliin ja 7 Vanjali vain lisää tuota etumatkaansa muihin. Kakkosena jatkaa yksi puksin poika, sen rinnalla on kaksi suloviima. Sisartaa kolmantena 4 varpukan viksu, ollaan viimeistä kertaa nyt takasuoralla ja kärjessä jatkaa 7 Vanjali, se kellottaa kolmannen puolikkaan väliajaksi Pridunurd karsinnassa 30,5. Ja etumatka on turvallinen muihin. 8 Maikkis on toisella radalla toisena, sitä kertaa 3.12 Mökin tähti, kun viimeiset 500 metriä käynnistyy. Numerolla 7 Vanjali. Se johtaa muita 40 metriä. Yksi puksin poika oli aluksi kärki paikalla, on jatkanut sen jälkeen myöskin tuon pääjoukon ykkösenä, mutta Vanjalihan on karannut maisemiin. Kaksi suloviima tulee toista rataa edelleen toisena. Sisarilla kolmantena 4 varpuka viksuserinnalla 8 Maikkis. Ja kun on runsaat 200 metriä matkaa maaliin numerolla 7, Vanjalin muut ovat vasta alkamassa kaartumaan loppusuoralle ja Vanjali johtaa ja johtaa 40 metrillä. Runsaat 100 metriä matkaa maaliin, tämän on numeron 7 Vanjali näytös. Se on ylivoimainen tämän päivän kilpailun Liisa Lankin ohjaksissaan. Kaksi suloviima on siirtynyt kakkoseksi. Ulkoa tulee 8-9 Vektoria ja Sekkiri. Kolmas kamppailu numeron 1 puksin poika kanssa ylivoimaa 7 Vanjali. Viimeiset 500 metriä aikaan 32.0. Seuraavan lähdön kaksi esittelyyn 10 minuuttia. Ensimmäisen lähdön voittajaksi vahvistetaan numero 7 Vanjali, 30.0 voittoaika.
Tässä esittäytyy kuuman keskiviikon ensimmäisen lähdön Montenapri Nord -karsinnan voiton ylivoimaisesti vienyt numero 7 Vanjali. Marianne Äänruut on Vanjalin kasvattaja. JT Trotting Oy Virosta omistaa, Jelena Tseksaks valmentaa ja Liisa Lanki oli ohjaksissa. 30.0 oli voittoaika ja tämä on Vanjalille kauden 7. voitto ja se tulee kauden 18. starttiin. Oikein lämpimät onnittelut.